Moro, mä oon Hugo. Mä valmistun kokiksi 2021 keväällä osalta. Parasta opinnoissa on ollut työssäoppimisjaksot. Niissä on päässyt näkemään ja tekemään ihan kaikenlaista. Opinnot on ollut todella kivoja. Ollaan päässyt tekemään hyvää luokkahengen kanssa ihan kaikenlaista. Opettajat on ollut tosi hyviä ja on ollut tosi käytännönläheistä, että teoriaa ei juurikaan. Tulevaisuuden suunnitelmana on käydä armeija pois alta ja sitten töihin johonkin fine dining ravintolaan. Osao. Kaikki on mahdollista.